Sampe ja Samppani ja tapahtuma rupeaa olemaan pikkuhiljaa pulkassa, että nyt on vielä Katri Helena tuolla lavalla, niin minkälainen viikonloppu on ollut sinun mielestäsi? Kyllä aivan huikea viikonloppu. Tässä oli pientä hässäkkää tänään tuon Ukkosen kanssa, mutta kyllä ihmiset todistaa, että niinku musiikkivoittaja täällä edelleen puistossa on hieno olla ja tulla viettämään kesäiltaa. Kyllähän eilinen ilta tupa täynnä porukkaa, aivan huikea fiilis ja saatiin niinku näytettyä parasta varkautelaista, että minkälaista on. Ja artistit viihtyi, yleisö viihtyi ja kiitos kaikille, ketkä tuli paikalle yleisöstä. Että oli aivan upeata olla teidän kanssa täällä puistossa eilen illalla. Lähdetään kehittämään uusia projekteja, lähdetään tämmöistä EU-rahoitteista kansainvälistymisprojekteja ja katsotaan mitä keksitään ensi vuodelle, kun on puheenjohtajana. Toivottavasti saadaan uusia projekteja lähtemään käyntiin ja ihmisiä mukaan toimintaan. Joo, ja loppuun vielä sitten vähän kiitokset. Kiitos kaikille varkautelaisille, että ilman teitä ei olisi meitä. Oikein hyvää iltaa rakkaat Liikutut TV:n YouTube-kanavan katselijat. Meillä on tässä Lauri Tähkä ja aivan mahtava keikka. En muista, että olisin koskaan nähnyt sinua livenä, niin oli kyllä, nyt sait uuden fanin minusta. Niin minkälaiset fiilikset on tästä päivästä? Olemme täällä Varkaudessa, niin täällä Sampe ja Samppani ja tapahtumassa. No jotenkin aina kun ollaan oltu Varkaudessa, täällä on hyvä meininki. Ja nyt tietenkin kesä tuli suurin piirtein eilen ja ihmiset on jotenkin vapautunut ja kovin lepposia ja mukavia, niin eihän siinä mitään. Soitetaan hyvää musaa ihmisille ja ihmiset tykkää. Ihan tollanen kollektiivinen kanssakäyminen tai miten se nyt kuvailisi sitten. Tuossa kun antaa, niin ihmiset antaa myös takaisin jotenkin. Kiitos paljon. Onks kaikki hyvin? Antaa Letku. Rummuissa Letku Lehtinen, hyvät naiset. Se mistä nimi on tullut, niin siitä meillä on ottakeita eikä tietoa. Ilmeisesti huhut liikkuvat. Kaikenlaista huhuja. Onks te valmiina? Varkaus perkele! Arvaa niin kuin sydän mun on palvaa.
Suomi. Kuka saa tänään prinsessansa? Väriseltä on kukkivalle tuomi. Jos erän sinun mieltäsi niin, mitä mulle sattuu? Aina kun syt nää, niin wow wow wow. Aina kun syt meet, wow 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 wow. Varkaus saa nuo suoraan. Se pysyy suoraan. Kaikki lopu! Mitä mieltä olit Varkauden yleisöstä tänään? No aina Varkaudessa on ollut hyvä meininki, eikä koskaan voi yleisöä syyttää, että aina se pitää niin kuin lähteä niin kuin meistä ja soittajista ja artistista se niin kuin, sen fiiliksen luonti, että jotenkin ajatusmaailma on silloin vähän sekaisin, jos rupeaa yleisöä syyttää. No. Yleisö on aina oikeassa. Kiitos rakas yleisö.
keikkakesä vielä kesken, että me kierretään elokuun loppuun asti. Me ollaan toukokuun puolesta välistä aloitettu ja yli 30 keikkaa. Ihan hyvä meininki ja kiva on ollut jotenkin erityisen hauska soittaa. Joo. Jotenkin lepposta. Vaikka on ollut kelit vähän sellaisia aika sateisia, mutta ihmisillä on hyvä tunnelma ollut. Joka festivaalilla. Joo. Kerketkö missään vaiheessa viettää kesälomaa tässä nyt, kun sitten tämä teidän kesärypeimä loppuu? No mä ajattelen, että ehkä jo tammikuun. 20. päivä loppuu tämän vuoden rundi, niin sitten alkaa kesäloma. Petta Pauli, teki lailla huiviaan niuttaa. Vasta pääsee rantaan, tyyni vesi kantaa, tuen sorinat ja naulemaka. Tavalliset tyttöt, tavalliset poika, tavallisen lailla tatoa ehkaa. Ei kannu syvi säkki ja sydän syvä bläkki, loppu on hopia, halkavaa. Jos linnut huutaa taivaallaan, myrskyt pilvet rieluvat, taltalla kieluvat, maailmassa vittu meitäkin muuttaa. Tavallisen tyttöön, tavallisen poika, tavallisen lailla tapaa kertaa. Paljon jaloin kulkevat, koulun pojat tuntevat, hyvä alan näkeä, näin tolossa. Ja nyt tyttö sepä takamat, sattumatta saamat, koskaan ei voi tietää, kumman tossa on. Rakkaus on lakia, onni suuri avaa, okei, okay.
tää kuuluu yleensä sinun lomanviettoon? No kyllä se on enemmänkin yrittää olla tekemättä mitään. Ja se on mulle aika vaikeeta. Että se opettelu aina lomalla, että älä tee mitään, oo ihan rauhassa, niin se on mulle sellainen vaikea. Tekis mieli tehdä helvetisti koko ajan kaikkea, niin pitää yrittää vaan jarrutella, että ei tarvitse tehdä koko ajan mitään. Se on ehkä vaikeinta. Tietenkin siihen auttaa, että lähtee vähän sitten muualle päin, niin jotenkin se helpottaa. Haluatko sanoa kiitoksia katsojille? Joo, kiitos. Hyvä meininki oli. Enemmän rakkautta aina enemmän kuin vihaa. Se on niin kuin aina tärkeää. Ja se huoku tänään. Tänään oli enemmän rakkautta kyllä. Joo. Kiitoksia oikein paljon ja tsemppiä uusiin haasteisiin sitten. Että... Kiitos paljon. Kiitos. Siellä oli Lauri Tähkä ja Tarina Raikuota aplodit!